Joo, tiellä minä on tuota nyt niin J.P. Aato Tuningilla tällä Siilinjärvellä ja tuota tieltä löytyy saman katon alta löytyy kaiken näköistä palvelua, että tiellä on niin teippipuolella ja sitten tiellä tehdään tämmöisiä kaikkea erikoismuallauksia. Custom muallauksia niinku kypäriä kaikkeen tuommoisia, mihinkä niitä nyt kukki haluaa. Ja sitten on teippi tuossa tarrapuolta on kanssa, niin tässä saan tämmöiset tarrat. Tuommoiset tarrat tehtiin tiellä. Ja. Joo, eli siihen on tiellä tehty nyt tämmönen custom muallas tähän. Reppu ja tuota, siinä on semmonen hienon näköinen. Ja näitä tarrojahan, sehän tiedät varmaan ihan minkälaisia tahoja. Joo, siellä niitä on jotain. Siellä on kaikenlaista tarroa, mitä on tehty. Ai, tässä on kolme eri. Tuolla on niinku se. Tuolla osiossa on se tarrapuoli ja maallaspuoli. Tuossa on keskellä korjauspuoli. Tiellä oli sitten, mikäs puoli se tässä on? Siinä on maalamopintakäsittely koripuoli. Maalamopintakäsittely ja koripuoli on tiellä. Eli tässä nyt samassa talossa käytännössä niin sop kaikki hommat. Hommat tehtyä samalla kertoo, että ei tarvii eri liikkeessä rampata. Siinä on 3/4 sevy. Tullako tästä joku näyttelyaato? Näyttelyaato tullut tästä vielä. Mikä se tässä oli? Vaan tämä? Se on GT4 Celica. GT4 Celica. Näyttelyaato tämä. Tässä näyttelyaatossa sitten niin tässä on kaikki pinnat samanlaisia. Konehuoneesta lähti, pohjasta lähti, niin kaikki on prikulleen samanlaisia. Että vaikka lyydään peili pohjan alle, niin se näyttää samanlaiselta kuin pieltä päin ja niin tarkkoa touhua se on. Joo, se on tiistai päivä ja tuota nyt minä olen menossa tuossa sinne remonttihommiin. Nyt on öljypohjan laitto part 2 alkaa nyt ja katsotaan. No niin vittu, ja siellä ollaan nyt pajalla ja siellä on muolatti tuota takaluukusta on nyt ruosteet korjattu ja tuota siinä on Mersu 199 koodilla oleva tämä muolia. Sillä vejetti niin perään. Minä ajoin tuossa aiemmin on jo hionut ja poistanut ruosteet ja nuija. Nyt vejettiin sitten muualisiin. Niitä tuli nyt ihan ok, että sittenpä alkaa se öljypohja vaihto part 2. Jospa se tällä kerralla onnistus. Tuolla on sitten tuo Juha Smirnoffi pullo, niin voi vettää sitten illalla kännit. Kännit vielä pihää. Tämä homma rupeaa onnistumaan, mitä aiemmin. Mennään, että ei tule enempi tuhkaa siinä vaiheessa. Sieltä tullut öljyt ja on se tuo patentti, mikä me laitettiin tuohon nyt, niin kyllä se vähän sitä on tirsty. Tai ei paljon. Vähemmän kuin se alkuperäinen, mikä on. Mm-hmm.
Niin, tämä on kellukki. Niin, tähän se on perämoottori, niin tällä pystyy sitten järvenrantaa tuon mielestä järvelle lähtemään, sitten tullaan paha paikka. Tuohon vaan etten pikku konekiväärit ja taakse kansan, niin sillä soassa pärjii. Metässä pystyy ja järvessä menemään. Täällä on mersuja, saatana. Mikäs, eikö sitten meillä ole C-sarja? C-sarjalainen on siinä. Räppi soipia. Se on tämä Juhani räppäri. Kohta tullaan naisi. Joo, siellä on lakka. Lakka on laitettu nyt. Kaksi komponenttilakko. Tämä otin tämä ihan muoliliikkeestä. Tämä ei ole niitä kaapan muoleja. Kaapan lakkoja. Ei ole kaapan lakkoja. Tämä sieltä muoliliikkeestä teki ihan. Kallis on melkein. Oliko 28 euroa? 28 euroa, että tämä lakka on kalliimpi kuin tuo itse muoli. Muolia. Siitäpä se on. Semmoset, naisille on heitetty semmoista ainetta, kato, että pillu ruppee maistumaan niin Coca-Colalla. Minä luulen, että se on ihan hyvä. Coca-Colaa mä luulen makuusta pillu. Olisiko joku muu maku olla parempi? Mansikka. Mansikka. Sehän troissa. Mansikka makuusta pillu. Vielä kun kehittäisivät persen reikkää semmoisen, että ei. Ei sinä lukea, että se vaikuttaa. Paikuttaako se persi sinne? Ei, aika paskahaisen nimi. Niin, ne muistat, että sinä lukit ne jutussa. Ei paskahaisen. Niin. Sehän olisi hyvä. Kaikki ne keksii. Kaikki ne keksii. Pillusta, pillu ja... Pillu maistuu mansikalle ja persereikä mustikalle. Oma maa mansikka, muu maa mustikka. Persen reikä, niin tuossa on se muu kakkonen, niin se on se muu maa. Elikkä mustikka. Kyllä, katse joskus känni päässä, niin saattaa sinnekin vahingossa tyrkätä, mutta se nyt ei haittaa. Eikö käy? Vierä on tuo. Onko tuos vierä? Vittu, jos olisi nyt vierä, niin minä hakkasin tämän Aaton pajavasaarilla tähän. Tommosessa vitun neljästä. Öljyfiltteri sinne laitetaan vielä ja... Sittenpä on tuos... Nyt on onnistuneesti tehty... Öljypohjanvaihto part 2. Vieläkö tullut yllätyksiä? No niin, ja siinä on perälukku valmis nyt. Perälukku on valmis, ruosteet on hävinnyt. Joo, se saattiin tosiaan nyt öljypohjakuntoon ja tuota. Siellä oltiin jokunen tunti meni ja eilen meni siellä tosiaan Siilinjärvellä. Olin käymässä siellä JP-tuningilla. Tuningille ja niihin kasvattiin semmoista pikku yhteistyötä. Ja sitten jossain vaiheessa tuossa JP-tuningilla käyn, kun ne sop hommattua tuohon rattin keskiön, niin ne asentaa mulle semmoisen ralliratin tyylisen ratin ja tuota.
Minä käyn sitten kuvaamassa siellä, kun ne asentaa sen ja näin. Ja näin poispäin. Ja, siellä on tosiaan vaikka minkälaista tarrapuolta ja remonttipuolta ja muallammoa ja näin. Ja sitten sillä oli yksi konepelti, se oli sillä tehty, että se hohtaa niin kuin pimmessä. Siinä kun taskulampulla näytti valloa näin, niin näkyy semmoinen, tuli aina se lampun perässä semmoinen neonvalo. Se hohti semmoisena neonvärisenä. Se on ovelasti ollut muolattu. Ja. Se tämän kummasempi on tullut nyt touhuttua. Tämmöisiä on parin päivän aikana tullut touhuttua ja näin poispäin.